Jos se onkin kiinni. Saakohan tästä vaan mennä? Oh yes. Entrance on. $300. Mitä se on? Tiko mennään. Tule tänne. Ai 120 senttiä on se raja. Two and this. Varo joku sulke. Te children tu. Two and this. No, mikä sä oot sitten? No sano sitten, sinä voit tilata seuraavan kerran. Joo. Tässä. Täällä on kauhean iso putka. Kultainen putka. Saakohan tota kumauttaa? Joo. Thank you.
Kengät varat. Mä otan videota musta. Tämä humahuka. Oi! Joo, semmonen. Otetaanko sustakin kuva? Me humauttaa sitä. Ei sitä ole kuvaa. Mutta humauttaa, niin mä otan videon. Me hakkaa sitä. Me. No niin, mä kerron. Mä menen nyt. Ei sitä montaa kertaa saa, kuin yhden kerran vaan. Ei saa kuin yksi kertaa. Mitä kuuluttaa tää? Täällä saa kengät mukaan. Please take care of your belongings, put in front of you. Alright, beware of pickpocket. All the belongings in front of yourself. Attention please. All the belongings have to put in front of you. 小心扒手，人多的地方，包包尽量分前面。
人挤人的地方哦，用稍微用手维护一下包包，小心那个爬山。那我们可以放在快到国外说不吵的，快到，很棒的。Hello, my name is Shin. Thank you, have a nice day. Cool. Who wants to see?Tässä on aika hyvä spotti kanssa. Joo, millään. No, niin. Onks mun naama ihan... Ei. Punainen. Punainen naama. Ei. Kato, minkälaiset varpaat tällä on. Kato, kuinka korkea tämä temppeli on. Tässä on hieno muu. Niin ne huijaa, kato. Sitten ne vie johonkin muualle. Ei oo palikoita. Ai tuolta pitää ostaa noita. Rukous noita. Thank you.
Alku. Vittu kun. Naku yskyttää. Sitten lähdetään vataruun. Täälläkin on koitaloja, mutta ei ole paljon. Näis hienoja nää maskit, mut miten tommoseen kaa tuo? Mua on paljon maskeja. Ei oo tänne. Tossa on feikki jäljellä. Tossa. Tuolla oli oikeet. No, se on hieno. Tuolla on vessa, jos haluaa käydä. En ole nähnyt vielä siamilaista kissaa. Siamilaista? Niin. Tuoltahan me tultiin, joo. Voilà.
Mitä? Kaapeleita. Ei, totta pitkään. En tiedä. Orja. Pakolla. Kaikki osa, jos ei ole kato, sitten kato symmetrinen. Täällä on joku temppeli, jos haluaa mennä sinne. Täällä on iso tuu. Ipäit suosilin. Ei saa ottaa. Tai kai sitä vaan ottaa. Niin. Tästä tulee varmaan huono onni. Ei sinne saa mennä. Jalat pois. Tulee huono karma, jos kuvailee putkia. Kato kuka hieno. Hiljaa. Tämä kun kaatuu, niin se on sitten sillä selvä. No niin. Kengät tallella. Okay.
Ei se oo. Siitä mä tiiän. Joo. Näitä ispon on hamilaita. Nyt on aika kuuma, mutta... Toiletti tuolla. Tämä jossakin takaan. Tuk-tukkia ei ote. No, too far. Inside, not far. Not far, now what? Now boat. Okay. But Arun? But Arun, let's wait. Another guy next to you. Market this outside Bangkok. Are you free tomorrow? No, no, 2 hours. Too far. But you go Pak Arun? Yes, I go. No, no, thank you. Thank you.